hieno ilta tuli. Päivällä meni vähän pieleen kyllä tää päivä. Oli niinku, silloin kun oli niinku se kuvaus, oli kuvaamassa, niin se oli pilves koko ajan. Sitten kun oli tavallaan jo vähän niinku lähes poispäin Nummelasta, niin sitten se alkoi paistaa se aurinko ja tuli paljon hienompi keli sitten. Liian myöhään. Tää on aina, tällaisia päiviä on ennenkin, on monesti ollut ennenkin. Tai jos välillä se menee just tälleen niin väärinpäin, että nyt kun on jo ihan, nyt on silleen ei jaksaisi enää, kun on pyörällä ajanut, niin on se ihan jo muutenkin fiilis on jo ihan niinku, kyllä se fiilis menee, kyllä mä kuvasin kuitenkin, niin se on niinku tavallaan jo se fiilis on mennyt. Ei enää jaksaisi kuvata. Nyt se aurinko sit pitää paistaa, nyt kun ei jaksa enää. Ja oikein hienot pilvet ja kaikki on nyt niinku tosi hyvin. Ei tuule niin paljon, päivällä tuulee helvetin. Tuuli, ihan älyttömästi.